Teemme moniosaisen haastattelusarja Spartakore Fighters ry:stä, joka toimii Mäntsälässä. Mitä Spartakore Fighters ry tekee ja mitä mieltä seuran jäsenet ovat seuran toiminnasta? Sen saamme selville, kun haastattelemme muutamaa seuran aktiivista jäsentä. Moi, kuka olet? Minä olen Corinne Lawrence. Mikä on sun rooli täällä Spartakore Fightersissa? Olen Spartakoren valmentaja ja harjoittelija itse myös ja kilpailija. Miksi teet tätä? Teen tätä, koska tämä on minulle rakas asia sydämellä ja haluan ihmiset liikkumaan. Mikä valmentamisessa on parasta? Parasta on se, kun valmennettava ymmärtää, mitä valmentaja tarkoittaa ja tekniikka, harjoittelu onnistuu. Mitä valmentaja on opettanut harjoittelijalle? Mitä valmennustavoitteita sinulla on tälle vuodelle? Tälle vuodelle olisi tavoitteita itselle ja meidän harjoittelijoille päästä nyrkeilyn SM ja potkunyrkeily Euroopan mestaruuskisoihin. Kiitos. Kiitos.